vaan paikalla siellä. Pieni maa on sulle kaikki kiipoittani ja kiipoittani. Sä näin, että mä otan järjestä. Seisot edelleenkin siinä paikalla, niin mä kokeilen suhteellisesti leikkiä mun kanssa. Kuivukeppi. Kuivukeppi. Hyvä. Hieno. Oho. Joo, sä kääntyt toki. Ei tarvii nyt. Hyvä. Ja lisää, heti lisää. On sun kanssa leikitty kyllä ihan varmasti. Sä tykkät tämmöisestä. Hei, hieno. Oi kun hieno. Tätä riittäisi vissiin loputtomiin. Ai kun hieno. Sä oot hyvä. Ai sä noin hyvä. Ai ja vielä vaan. Täti ei kuule jaksa loppupäivää. Tätille tulee hiki. Hyvä. No joo. Hyvä tyttö. Äiskä ottaa kepin pois. Oikein on ihan totta, että sä voisin palata. Nyt se talutin on siellä jaloissa ja siinä on. Hyvä. Sieltä kelka takapuolelta toiselle puolelle, älä vedä sitä väkisin. Noin, lähdet liikkumaan sitten. Hyvä, sinne kelkan viereen ihan jalat kiinni kelkan. Noin justiin. Nyt kun koira haistaa kelkkaa jostain kohti, niin sun pitää heti sitä kelkaa. Nyt tutkitte yhdessä sitä kyyttyä siihen ja tutkitte, että mikä kamala mörkö siinä vinkille tulisee. Se oli tosi vaarallinen. No kehu ja taputa koiraa nyt oikein ruhtinaallisesti. Hyvä. No sille, että me huijattiin sitä. Huijattiin Vintiä. Vintiä huijattiin oikein kunnolla huiluiksi. Oliko se kamala mörkö? Hyvä tyttö. Oiko se oli tie? Oli. Ei semmoinen on ruman. On se täällä. Kato nyt. Hyvä tyttö. Niin, hieno tyttö. Tällainen huomas. Joo, hyvä. No niin. Joo, vähän vaarallinen se on vielä. Niin, ja sitten tulette tänne päin. Pysähdy!
tänne. Ai, ja ota tosta kohdalla. Järkevääkin se toiminta. Niin toi kelkkahan sillä vähän aikaa kesti ennen kuin se sen selvitti. Ja pimeässä niin se kyllä liikkui hyvin ja se löysi sut siellä. Mut sit sille tuli joku, kun sä et heti älynyt sanoa sille, että hyvä koira, niin sit se häkeltyi siinä, että sitten se meni vähäksi aikaa sinne pyöriin ja oli ihan, että mikähän tää homman nimi on. Sen takia se kesti sen verran kauemmin, koska sä et osannut vahvistaa sitä siinä kohti, kun se löysi sut, niin se meni vähän pasmat sekaisin. Ja mutta kuitenkin tämä toimintakyky kaikkinensa koko testin ajan arvioituna on +1 kohtuullinen. Sitten toi terävyys, niin mä itsekin ajattelin aikaisemmin, kun mä kattelin, että se varmaan on siinä seinässä ihan niin tiukkanakin, mutta eipäs ollutkaan. Eli se on +1 pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Se toki seurasi koko ajan, kun hyökkäjä tulee, mutta ei se ääntäkään päästänyt. Ei se eikä edes nostanut karvoja eikä mitään. Se vaan katsoi, että kyllä se tulee, mitä hän tuo puuhaa. Et ei se oikeasti ollut kyllä terävä siinä tilanteessa se koira. Jonkunnäköisiä terävyysreaktioita voisi sanoa, että oli tuossa kelka ja tuommoisen kohdalla ehkä niinkin, mutta ei tässä erikoiskokeessa, kun sitä kelkkaa piti pöristä sitten vähän myöhemminkin, että mikäs toi on. Nyt täällä muuten tulee vettä. Joo, jatketaan. Eli puolustushalu. Se on vähän samaa sukua, että halua on pienen verran, eli +1. Et siinäkin se oli pikkusen semmoista epävarmaa yritystä, mutta siitä sentään jotakin ääntäkin välillä vähän tuli, mutta ei kauheasti. Et sais olla enemmän sitä puolustushaluakin. Okei, no tietysti ei välttämättä kaikki halua, mutta tässä kaavakkeessa niin se on sitten tää +1. Taisteluhalu. Erikoiskoe on tuo leikkiminen. Se oli ihan ok ja siinähän se hyvin lähti käyntiin munkin kanssa ja sitä sai vääntää ja kääntää. Mutta sitten muuten se olisi voinut pikkusen enemmän just tsempata noissa puolustuksissa ja muissa ja sillä olisi voinut olla semmoisia siinä kelkallakin vähän enemmän sitä drivea, niin se on sitten tää +2 kohtuullinen. Et sen pelkän leikin perusteella siitä olisi voinut sanoa, että se on suurta, mutta kun se ei ole se koko juttu, se pelkkä leikkiminen. Mut hyvä moottori sillä siinä on ja se tykkää tuosta leikkimisestä, niin se on toki kiva palkka ja hyvä palkka, just varmaan oikea palkka tälle koiralle. Sitten hermorakenne, miten se tässä testin aikana kuormittuu, niin tämäkin on tätä samaa normaalia sarjaa, eli +1, hieman rauhaton. Kyllä se nyt jonkun verran kuormittuu, mutta ei tässä hirveästi siis näkynyt, mutta se on myös tuo temperamentti, kun tämä ei ollut mikään kauhean sähläkät tää koira. Tämä oli semmoinen aika oikea-aikainen temperamentilta, niin se ei sitä kuormaa tarpeettomasti kerää itseensä sillä turhalla höseltämisellä.
että se kuitenkin melko lunkisti tästä selviää, eli siis se hermot oli se +1. Ja temperamentti, jota tuossa jo niin kuin sivuttiinkin, niin tää on näiden tämän päivän koirien niin tämmöinen ainoa +3 vilkas. Eli se on oikea-aikaisesti ottamassa asioihin kantaa, silleen sen huomio pysyy siinä, missä on tarkoituskin sit kuitenkin. Että vaikka se ei aina ehkä parhaalla mahdollisella tavalla kuitenkaan niitä ongelmia ratkaissut, niin kuin voisi sanoa tuossa puolustuksessa noista olisi voinut olla täpäkämpää, mutta se on kuitenkin koko aika se huomio siinä, missä piti. Että se huomaa asiat niin kuin pitää ja se pystyy keskittymään. Se ei häröile mihinkään suuntaan. Sitten toi kovuus, että miten se näitä ikävyyksiä muistaa, niin kyllä se pikkusen niitä muistaa, mutta ei sillä kovin paljon sitä pehmeyttä ole, mutta on sen verran, että se on hieman pehmeä +1. Sitten se on ihanasti kans tämmönen hyvän tahtoinen luokse päästävä ja avoin, eli +3, ja ei noissa laukauksissa ole mitään huomauttamista, eli se on laukausvarma. Me saatiin teille 170 pistettä, plussia eikä miinuksia lainkaan, että tää oli oikein mukava.